No morjesta päivää. Ne pihassa päivä. Okei, heti löysin tuonne tuli pallo, mutta ei välitetä siitä. Okei. Hei, tässä videossa laitetaan tyhjän mallin rankkarikisan joo. Silleen. Tai ei mitään rankkarikisaa. No, mä näyttelen tän videon nyt teille vähän temppuja. No, tää ei ollut sentään temppu. Edes tämä, onko tää minä osaan. Ei. Vitu ei mikään, emme maa. Oi, sieltä eka ilmoita. Ei! Hei muuten. Mehän voidaan laittaa maaliin tämmöstä niinku lumilohkareita. Ei vitsi joo. Ai niin muutenkin. Musta tuntuu vähän siltä, että te ette tilaa kanavaa. On vaan yksi tilaaja. Ja se on minä. Ja kukaan teistä ei ole tilannut kanavaa. Joten niin kun, jos oikeasti tilaatte kanavan, niin se on mulle tubeuransa yksi askel eteenpäin. Mutta tähän niinku nyt laitetaan päivä loppuu tähän kun teen niin on. No okei. Kun teen vielä jalkojen välistä maalin. Joo. Vähän oli kyllä. Okei, ei. Nyt 2 ilmoja. Nyt. Ei vitsi. No nyt tepi. Joo. Ei tuu enää. Okei. Joo, ei tuu enää ilmoja. No okei, eiköhän tää video ollut tässä. Se on moikka, jos kaikki